Joo, mä oon Marko Virta ja sarja H45. Ja täällä on viikko juostu ja koko ajan oli niinku, tulos oli niinku noussuunnassa. Erittäin. Nyt on viikko ohi, miten tästä eteenpäin? Vähän lepäilyä ja sitten Finspringia ehkä kesäkeväällä ja semmoista. Meinaatko pysyä kunnossa siihen asti? No, ehkä jonkinlaista. Onko pelkoa, että lipsut väärille raiteille esimerkiksi tulee nautittua päihteitä tai jotain tommoista? Ei semmoista, ei oo semmoista. Se harjoittelu voi ehkä jäädä. Onnea jatkossa. Joo, kiitos.